Ei vittu. Huhhuh. Siinä kyllä kauanokka tuli. Tuo pikkusen koukkuu kyynärä. Ihan samalla vietti tää taakse. Hyvää päivää. Tästä on lähdössä justiin Sivaakoimaan Majava mestoja. Rupee päivät käymään vaan vähin, kun tämä ilta mukaan lukien, niin 4 päivää on majavajahtia enää jäljellä ja meillä ei ole kaatoa vieläkään. Likitilanteita on kyllä ollut ja sen semmosia, mutta ei olla kaatoa Arton kanssa vielä saatu. Nyt lähden hiihtämään. Arton vein tonne 3 kilometrin päähän ja se lähtee sieltä hiihtelemään tuota jokea ja mä lähden nyt tästä jätän auton tähän ja lähden hiihtää 4-5 kilometriä kahtomaan, että onko se Majava tehnyt johonkin työmaata, mutta eipähän siinä. Kallen kanssa hommattiin jousi puoliksi. Mä en oo sillä kerennyt ammuskelemaan vielä kertaakaan, mutta Kalle sen on ottanut tuonne Majavajahteihin mukaan sen jousen. Ja sillä on kyllä lähtenyt ihan mallikkaasti käyntiin tuo jousimetsästäjän ura. Majavan pyyntitouhuissa taas kerran. Nyt on Jousen kanssa. Oltiin tässä eilen kaverin kanssa ja
Kaveri pääsi virittämäänkin jo ensimmäistä kertaa jousen niin kuin metsästysmielessä. Ja nyt kaveri ei päässyt, näppäsi kuumeen, niin minä tietysti tulin tähän nyt sen paikalle. Nimittäin tuossa on semmonen 15 metriä alempana, niin siihen tuli uusi syönnös. Niin mä ajattelin, että se tästä ohi. Eilenhän kävi vielä niin, että se käytiin katsomassa semmoista syönnöstä tuolla järven päässä, tai järven puolella. Ja no, se oli yöllinen, oli lumen päällä sen jälki, mutta niin, kun tultiin pois passista, niin siellä oli majava käynyt sielläkin, että todennäköisesti 2 eri majavaa, mutta nyt on jo vähän kiire, kello on varmaan 6 kohta, varttia vaille, niin mun pitää ruveta sähisemään näiden vehkeiden kanssa. Mä purin ton kelalla olevan naruun ihan varmuuden vuoksi, että jos autossa esimerkiksi täristänyt, niin ei vedä solmuun sitten narua tossa. Tämmönen majava nuoli, leikkurikärki. Siinä on sitten tämmönen lanka kiinni. On ihan aloittelija tämän kanssa. Petteri sanoi, että se haluaisi nähdä, kun mä niin ensimmäistä kertaa majava tulee nuoli hyllytä riiseen, kun jännittää niin perkeleesti. No niin. Justiin. Oi saatana. On tätä jahattu tätä majavaa monta vuotta. Nyt on vielä sitä edellisestä päivityksestä toisella kameralla. On varmaan 20 minuuttia. Mä oon tässä ährännyt näiden kamppeiden kanssa. Aivan piruun kylmä jaloilla. Mutta nyt alkaa olla kamppeet, jotka saa sen majava kyytiin ja sitten autolle. Onneksi on vielä semmonen 1,5 kilometriä hiihtämistä. Voi perhana. Näin se vaan sattuu.
hyvä paikka. Me ollaan tässä oltu toista päivää. Eilen ei saatu mitään. Se meni luonnon seurailuksi. Nyt tässä jo ollaan istuttu monta tuntia passissa. Nyt on Majava tuossa liikenteessä käynyt monta kertaa tässä meidän eessä. Tässä on on vaan ollut liian kaukana koko ajan 14 metrin päässä ollut lähimmillä. Mutta ei pysty jousilla ampumaan semmosen matkaa eteenpäin. Mutta kohta varmaan lähtee taas liikenteeseen. Monta kertaa päässyt jo virittäkin jousilla. Jos se tuosta erehtyisi ja tulisi vähän lähemmäs. Perkele! Majava! Mitä Lippo sanot, kun saatiin Majava? Mitä sanot? Mitä sanot, Lippo? Odota. Lippo, odota. No niin, toivotaan, että tää kuuluu. Tai jos ei kuulu, niin Petteri valittaa ihan hirveästi, kun täällä on ollut koko päivän semmonen tuuli, että kalsarit pyörii jalassa ja varmaan Venäjän raja on siirtynyt parilla metrillä tänne länteenpäin, kun tuulen vaikutuksesta. Mutta hieno ilta oli lopulta. Majava sitten tuli, tossa oli pieniä haasteita, kun Majava tosissaan paineli tonne ihan suoraan poispäin. Ja no lopulta se tuli sitten takaisin sieltä ja paineli pesään sitten suoraan ja mä ajattelin, että peli on vähän niinku pelattu, mutta ei, sitten sieltä pullahti tää pintaan. Tää on eri Majava kyllä kuin mikä tuolla kävi syömässä, mutta no siinä sitten pääsin puun takana virittämään jousen ja näppäsi. Vähän oli etuvoittinen osuma, päähän osuu, mutta pääasia, että Majavan sain ja niin Majava on tuossa nyt rannalle ja ei mitään, hieno reissu kyllä tänne Itä-Suomen suuntaan, että tietysti toinen reissu tulee tuossa vielä Lieksaan, katsotaan miten sieltä tulee, mutta jos ei mitään onnistu saamaan, niin tähän on kyllä mukava päättää tämä Majava syksy, ei kun kevät. Neljäs jahtipäivä Lieksassa on alkanut ja hyvin on mennyt. Ollaan tässä pyydetty ja yksi Majava on saatu. Meitä on semmonen 8 hengen porukka. Ja ensimmäistä kertaa nyt minä löysin niin ihan tuoreet paikat tästä, että seison tässä jokivarressa, niin tässä on kyllä Majava elossa. Tuolla ylempänä oli todella hieno kosteikko. Majavan tekemä tulvikko ja mut sinne ei ole mitään saumaa päästä lähellekään, että katsotaan lähettäisikö kanootilla sinne sitten tässä joku päivä vielä, mutta tähän kyllä kannattaa tulla ehdottomasti illalla.
passituksessa. Tai passissa ollaan vihdoin ja viimein. Taas pikku taisteleminen vesistön ylityksiä myöten, mutta nyt on vehkeet viritettynä. Naamakin näköjään punoittaa jonkun verran. Vissiin aurinko vähän ottanut ja ehkä pikkusen sattui pulleja poikaa ottaakin tuossa jossain vaiheessa tullessa, mutta nyt ollaan täällä ja ollaan tämmönen hieno paikka tässä. Tässä on tämmönen jokivarsi ja tuossa on 2-3 syönnöstä ja on kyllä huonoin tuuli EU. Tässä nimittäin tuulee ihan suoraan selän takaa tuohon puroon, mutta se on nyt vaan kestettävä. Tossa oli päivällä hauska tilanne sen jälkeen kun löysin tämän paikan. No ensin löysin yhden tulvikon, sitten löysin tämän paikan. Ja sitten menin tonne vielä seuraavaan paikkaan, niin siellä oli ahmo tönkinyt majavan pesää ja sitten menin siitä vähän alaspäin, niin näinkin sen majavan. Se tuli pesästä ulos. Siinä oli varmaan mä luulen, että se oli siirtynyt semmoiseen viime syksyiseen pesään ja tuli sieltä ulos sitten, mutta niin ei mulla mitään asetta ollut eikä sitä veteen olisi tietysti voinut kiväärillä ampuakaan. Mutta nyt ollaan täällä ja ruvetaan passittamaan. Huhhuh. Siinä kyllä kauan nokka tuhis. Olisiko kerennyt 10-15 minuuttia olemaan passissa, niin näin kun majava tulee tuolta. Tietysti oli ihan muissa maailmassa, räpläsin varmaan puhelinta. Mutta niin sieltä rupesi tulemaan majava tänne päin ja niin huhhuh. Ei kerennyt kyllä kissaa sanoa. Päästään jousella ammui. Se meni vähän ylävoittoiseksi, toi osuu tonne niinku selkään tonne niinku etujalkojen päälle ja mutta niin lähti siltä sitten henki lopulta ja oho. Ei tässä voi mitään muuta sanoa muuta kuin että eiköhän yksi majava tälle päivälle riitä. Nyt sitten mökille saunan lämmitykseen ja saatan mä ottaa pienet peijat tietysti siinä vielä, mutta katsotaan niitä sitten. Katsotaan seuraavana päivänä lisää.
Oi vittu. Mä en kerennyt edes kunnolla pukea päälle ja varustautua, kun nähtiin aaltoja jo tuolla pesän luona, niin siellähän se majava tuli. Peli on selvä. Tämä osalta. Mitenkä kävi? Löytyykö sanoja vielä? No no ei oikein. Iso majava. Iso majava. 10 minuuttia kerettiin olla passissa. Just kaikki vehkeet levälleen ja kuulin jonkun rapsauksen tuolta pesän suunnasta ja rupesin kiikaroimaan sinne, niin Pete sanoi, että vesi väreilee ja en ajatellut, että se oli tämä, mutta pistin kumminkin kiikarit pois ja otin jousen käteen, niin silloin se pulahti tuohon veden rajaan tuohon jääreunaan pintaan ja yritin kysellä Peteeltä, että onko kamera päällä ja on kuulu takaa, niin sitten se onneksi käänti tonne päin, että pääsi ampuu siihen ja se on nyt tässä. Helvetin hieno homma. Montako tuntia oltiin tänään keväällä? Varmaan 50 tuntia on passitettu tälle keväälle. Joskus se ottaa. Vittu 2000 kilometriä. Ja nyt oli tämmönen 10 minuutin passi. Sitten kävelään hikisenä passiin ja Petteri ei kerennyt edes pukea vaatteita päälle, saatana. Niin se oli munasilla. Niin, se oli munasilla. Eiköhän lähde. On komea. On se ihan iso. Oh. Nyt lähdetään sitä. Lähdetään vapun viettoon. Nää on kyllä varmaan yksi seksikkejä asuntoja olemassa. Kyllä tässä rupeaa vähän lämpiämään. Aika. Sitten vähän sidontaleikkejä ja tuosteluja. Majava tehnyt sulle penki. Joo, mä katsoin, että kivempi, vaikka se ei se ole kiva tuokaan, mutta kivempi sen päällä istua kuin tuo lumikengä. Niin. Eikös majava tee peräkärryjäkin? Tekee. Ei perkele, Nyt on majava on tuolla kenturalla. Vittu. Mihinkäs toi kamera? Ja mulla tietysti tavarat käsissä äkkiä tuosta mitä tuo nyt on, tuo jousi käteen. Vedin sen vireeseen ja
näppäsi joo sen